Okei. Tämä on kanavan muutos. Eli me ollaan tekemään muita videoita. Ja just näin. Saatte ehdottaa kommenteissa jotain, mitä videot mä teen. Esim. Pelivideo, mistä peleistä. Tai mitä aiheita jossain videossa tulee olemaan. Ja mä voin tehdä face revealin, jos mä saan ennen kesälomaa 35 tilaajaa. Siihen aika kauan, että kannattaa tilata. Joo. Ja mä alan tekee siis muitakin kuin juppeja. Siis se meinaa, että mä tuun kans jatkossa tekemään niitä, mut paljon vähemmän. Sitten mä harrastan vähän myös animointia. Mä pistän niitä tänne, jos jaksan. Ja teen myös niitä remixejä, tän on aika huono, mut silti teidän iloksi, jos te haluatte. Ja pistäkää ideoita tonne kommentteihin, mitä videoita mä tuun tekemään. Se olisi kiitos ja moi moi täältä erää.